Joskus voi käydäkin niin, että kolaritilanteessa sinne onnettomuusautoon ei olekaan helppo päästä. Ja se ovi on jumittunut kiinni. Ja silloin, jotta pääset auttamaan, niin pitää särkeä ikkuna. Sivuikkuna autossa on yleensä karkastua lasuja ja se särkyy helpommin. Ja tästä keskeltä ei kannata lähteä sitä rikkomaan, koska se joustaa, vaan mieluummin täältä kulmista. Mikä tahansa vasara, kivi, millä sen saa rikottua, niin on hyvä olla olemassa. Tai sitten, jos olet etukäteen varautunut tilanteeseen, niin on esimerkiksi tällaisia pieniä avaimenperiä, missä on ikkunasärkiä. Ne pelastustyökalu nimeltään. Kokeillaan, miten tämmöinen työkalu toimii. Tutustutaanpa tähän pieneen ja pippuriseen pelastustyökaluun vähän tarkemmin. Ikkunan särkiä on tämä musta kärki, eli se painetaan särjettävää ikkunaa vasten. Sieltä vapautuu piikki, joka iskee ikkunan hetkessä rikki. Lisäksi mustan suojuksen alta löytyy turvaleikkuri, jolla voi onnettomuusauton jumiutuneet turvavyöt leikata poikki. Yksi pelastava rutiini on, että laitat pelastustyökalun aina kun lähdet liikenteeseen jonnekin käden ulottuville niin, että se ei äkkijarrutuksessa tai törmäyksessä pääse lentämään pois käden ulottuvilta. Toimii.